Juha Huhtela. Kukahan mahtaa olla? Täytyykö soittaa? Täytyy soittaa. Joo. Onko Juho Huhtala vielä paikalla? On. Tuossa sylissä roikkuu. Voisi tämän sitten. Ei saa soittaa. Onneksi olkoon, saa kahvia. Oi. No niin. Se on ihan ihmeisesti. Siellä on arkkiikin, mä en tiedä, saako siellä vielä herkutella. Kiitos. Täällä lähdetään tuommoista kopparia. Jää, ihan kahvia. Täällä on Arto, kello on